hyökkäsi muhun. Tää on mun syytäni. Mä halusin pelastaa puut ja mun takiani niitä kaadetaan. Ilman mua tätä ei olisi tapahtunut. Ei oo totta. Sä et oo ongelma, vaan ratkaisu. Sun ideas on hyviä. Milenha Prel, tässä on sulle Miraculous. Ei, musta ei ole supersankariksi. Mä pelkään kaikkea. Katso, mulla on merkki mun vedenpelolle ja mun mehiläispelolle ja tän kaulakorun avulla selviän merkkien pelosta. Kuule, tajuatko sä, miten monta pelkoa sä noilla selätät? Noi sun pelkoja helpottavat esineet on kuin Miraculouksia. Ja sä taistelet sun aattees puolesta muiden huomaamatta joka päivä. Ihan kuin sulla olisi salainen henkilöllisyys. Tän takia sä oot jo supersankari. Sä tarvit vielä yhden merkin. Milenha Prel. Ylpeänä mä uskon sulle hiiren Miraculouksen. Käytät sitä hyvään tarkoitukseen. Toi oli ilkeetä. Rohkeutta ei ole pelon puuttuminen, vaan jatkaminen pelosta huolimatta. Sun täytyy vain sanoa, Mulu, älä piipittää! Mulu, älä piipittää! Sun avullas me pystytään tähän varmasti. Tää katkoo minimalediktaatorien nauhat.